Tervetuloa auktorisoidulle kierrokselle Taidemuseo Jöstan näyttelyyn Banksy, A Visual Protest. Banksy on arvoituksellinen ja kiehtova, maailman kuuluisin katutaiteilija. Suurelle yleisölle hänen henkilöllisyytensä on tuntematon. Vuonna 2010 Banksy valittiin Time-lehden maailman 100 vaikutusvaltaisimman henkilön listalle yhdessä Barack Obaman ja Steve Jobsin kanssa. Banksyn mielestä graffiti on rehellisin tapa tehdä taidetta, ja hän pitää bussipysäkeitä sille hyödyllisempänä paikkana kuin museota. Hän halveksii taidemarkkinoita, graffitin tekemiseen ei tarvita rahaa, sen ymmärtäminen ei edellytä koulutusta ja kadulla pääsymaksuja ei peritä. Katu on aina ollut valtaa pitävien kritiikin näyttämönä. Miksi näyttely on sitten päätetty ottaa Serlakius-museoihin? Banksy on maailman merkittävin nykytaiteilija ja käsittelee sodanvastaisissa teoksissaan yhteiskunnallisia asioita, kuluttamista ja kaupallisuutta. Graffititaiteilijankin täytyy kuitenkin elää. Vaikka hän kritisoi taidemarkkinoita, hän on myynyt katutaiteen aiheitaan grafiikan vedoksina keräilijöille. Tässä auktorisoimattomassa näyttelyssä esitellään yksityisistä kokoelmista lainattua grafiikkaa. Kuvaoikeuksien vuoksi tällä videolla taiteilijan taustoja kuvitetaan näyttelyssä esillä olevalla muulla materiaalilla. Näyttelyssä lähdetään liikkeelle New Yorkin katujengien graffiteista 1970-luvulta ja Banksyn varhaisista vapaalla kädellä tehdyistä graffiteista. Ajatus taiteen kuulumisesta kaikille oli myös katutaiteen ihmelapsena tunnetun Keith Haringin teoreettinen lähtökohta 1980-luvulla, jolloin seiniin ja muureihin maalanneet tekijät eivät pitäneet muureja kahtiajaon, vaan kanssakäymisen symbolina. Edeltäjiensä kuvastostakin ammentanut Banksy aloitti graffitien maalaamisen 1990-luvulla kotikaupungissaan Bristolissa. Näyttelyarkkitehtuurissa esille pääsee öinen katujen tunnelma, joka on laillisuuden rajamailla työskentelevien graffititaiteilijoiden ominta ympäristöä. Syrjäisten katujen ja teollisuuskiinteistöjen betoni- ja tiiliseiniä muistuttavat rakenteet ovat saaneet inspiraationsa ja värityksensä niistä paikoista, joihin Banksy on itsekin teoksiaan tehnyt. Museon henkilökuntaan kuuluvat ja talon ulkopuoliset ammattilaiset ovat luoneet näyttelyrakenteet museon pajassa ja paikan päällä. Aihealueittain ripustettu näyttely peilaa Banksyn taiteen kuvastoa yhteiskunnan, talouden ja kulttuurin kontekstissa, samoin kuin taidehistorian aikajanalla. Banksy sovittaa yhteen eriparisia elementtejä yllättävillä tavoilla. Hänen symbolistisessa tiivistyksessään näkyvät vuoden 1968 Pariisin opiskelijamellakoiden julistemateriaaleissa sovellettu sapluunatekniikka sekä situationistienkin avainajatuksena tunnettu nurin kääntäminen. Rotta, joka seikkailee näissä mellakkajulisteissakin, on Banksyn taiteessa yhteiskunnan ulkopuolella toimivan graffititaiteilijan vertauskuva. Valokuva- ja videoaineisto dokumentoi Banksyn taidetta, jonka avainteokset ovat katutaiteena pääosin kadonneet. Katutaiteelle onkin ominaista väliaikaisuus. Teosten päälle syntyy uusia ja taiteen alustana olevia pintoja puretaan. Banksyn teokset ovat vahvasti paikkasidonnaisia ja niiden irrottaminen kontekstistaan muuttaa niiden merkityksen. Siitä huolimatta Banksyn kadulle tekemiä teoksia on leikattu irti seinistä ja myyty huippuhinnoilla yksityiskokoelmiin tai asetettu ihmisten nähtäväksi galleriaolosuhteisiin. Banksy on tempauksillaan kohdistanut huomion moniin epäkohtiin. Valtioiden pystyttäessä uusia muureja eri puolilla maailmaa, erityisesti massamuuton hillitsemiseksi, niistä on kahtiajaon symbolina tullut ylikansallinen teema. Jakomuureihin maalatut Banksyn teokset ovat kohdistaneet huomiota erityisesti Euroopan siirtolaiskysymykseen ja liikkumisvapauden rajoittamiseen Palestiinassa. Banksyn installaatio World of Hotel on 10 huoneen hotelli, jonka ikkunoista voi kurkistella länsirannan rajamuuria Betlehemissä.
Banksin katutaidekuvastoa esittelemän grafiikan lisäksi näyttelyssä esillä on levynkansia, postikortteja ja muuta esite- ja julistemateriaalia. Uransa alkupuolella Banksy teki kansitaidetta lukuisiin äänilevyihin. Vuonna 1998 hän suunnitteli LP-levyjen kansia Underground-levyyhtiö One Cut Ombre Labelin brittibändeille ja maalasi samoja sapluunakuvia myös Bristolin kaduille. Esitteissä ja julisteissa esitellään Banksyn monipolvista museosuhdetta. Mukana ovat hänen Bristolin museoon toteuttamansa menestysnäyttely sekä tapahtumia, joiden järjestämiseen Banksy on ollut osallisena, kuten antihuvipuisto Dismaland ja katutaidetta esittelevä Cannes-festivaali Lontoossa. Tunnettuja taidetempauksia esittelevä materiaali on nykyisin harvinaista keräilytavaraa. Jatkuva muutos tekee katutaiteesta äärimmäisen mielenkiintoisen taiteenlajin, jota on lähes mahdotonta esitellä museossa. Suuri osa Banksyn viehätyksestä perustuu siihen, että hän näyttää olevan rikkaita roistoja loputtomasti jallittava Robin Hood, jonka avainteokset eivät säily jälkipolville muraaleina. Taidemuseo Göstassa yksityisistä kokoelmista lainatut ja aidoiksi todistetut grafiikan teokset esittelevät nyt Banksyn runsasta kuvastoa, joka haastaa meidät pohtimaan länsimaista todellisuutta, sodankäynnin mielettömyyttä ja kulutusyhteiskuntaa.